Tiedos epävaka sanotus, joka tulee puskis ku teltas majoitus. Epävaka jävä, epävaka rahoitus. Aamuyöllä kilisee kun säästät possu hajotus. Heti aamusta eka mieles tasotus. Kello tulee 9 eli täydellinen ajoitus. Epäselvä suunta eli epäselvä tavoitus. Ei minkäänlaista kuria, ei minkäänlaista rajoitusta. Onks se sit niin kaukana terveestä? Koita pysy selkeänä kaiketa keskellä. Se on perseestä, niinku suunta on teeltä. Siks mä meeneltä melkeinpä reiteillä, joilla kaikkia tehneenä saaduuni ilman verokortti tai CVtä. Telttamakkarissa jääpä ite retkellä, kuka eka kuollu ja kuka eka lehdessä. Oon mä testannut asioita pari, mutta harva niistä hittaa niinku 808. Lyyrinen, sama aika hito kyyninen. Osu biitti niin et impakti on fyysinen. Oon mä testannut asioita pari, mutta harva niistä hittaa niinku 808. Suuri osa vuodesta, kokonaan juodessa. Splitissä komikki vaan kokosa puolesta. Hitta 808. Hitta 808. Eli sitä kunnon itävata menoa. Ei mitään lottoa vaan perustaka kenoa. Korsosta koivikseen erottava rekolla, et sais radan varres jonkinlaista lepoa. Mut kummiskin kävele ohi niin lungisti, ettei mua spottaa edes liikkeen tunnisti. Vaikka ainahan ne tsiigaa ei tai säätöjä valvotaan liikaa. Mut silti I'm keeping it easy. Homma pysyy viilenä ku Mr. Freeze. Kriisis aina tunteet ääripäissä. Jengi hukkuu aikaa ellei kulutus on äärimmäistä. Tai sitten ne paikoille juuttuu, vaikka aika on ainut mikä Venäjällä muuttuu. Mut en mä mainita, niissä on mennyt tää lainaa. Toi silloin kellot ja toi silloin aikaa. Oon mä testannut asioita pari, mutta harva niistä hittaa niinku 808. Lyyrinen, sama aika hito kyyninen. Osu biitti niin et impakti on fyysinen. Oon mä testannut asioita pari, mutta harva niistä hittaa niinku 808. Suuri osa vuodesta, kokonaan juodessa. Splitissä komikki vaan kokosa puolesta. Hitta 808. Hitta 808.